No niin, ja nyt tulee pieni jatko. Jatkoa tuohon äskeiseen, nimittäin tosiaan, että sade on nyt yltynyt ja ukkonen se sen kun jatkuu. Että saa nähdä jatkuukohan se koko yön asti tuo ukon ilma, että tulee tosiaan pieni jatkovideo tässä, kun niin paljon ei äsken tota vettä hetkinen satanut siinä äskeisessä kuvaamassani videossa, että nyt se tosiaan tulee vähän enemmän vettä. Ja nyt näkyy, kunnon välähys näkyy. Ties, oikohan se vissi meidän katon talon katon yläpuolelle välähti. Joo, että pimeäkin on tosi tullut jo nyt, että ja siellä näkyy katuvalot. Pientä jytinää kuuluu tosiaan ja välähdystäkin näkyy. Oho. Anteeksi, mutta tahtoo tuo leipä väliin vähän pistää röyhtyyttämään. Ja tuolla päin taas välähti. Nyt näkyy vielä voimakkaampi välähdys. Ettäs. Näin. Mut, nyt me menemme tonne sisälle, että näin täällä päin.